Minulle kävi onni, että sain flunssan ja DVD-laitteeni hajosi, sillä tartuin Claude Galleen kirjaan Tyrskyt. Kirja otti minut otteeseen heti alusta, ja sitä kesti loppuun asti lähes 500 sivun verran. Päähenkilö on nainen, joka on tullut pieneen merenrantakylään havainnoimaan muuttolintuja. Eräänä myrskypäivänä nainen istuu rantakuppilassa. Sisään astuu Lambert ja tarina lähtee etenemään. Meri ja luonto ovat sisällä kylän ihmisten elämässä. Tyrskyjen voima tunnetaan ja meren liikkeiden mukaan elämäkin kulkee. Lukiessani melkein tunsin meren ja levän tuoksun sekä kuulin lokkien huudon. Melkein itse istuin rantatörmällä, kiikarit silmillä, tuulihiuksia lennättäen ja nenä valuen. Olisin silloin onnellinen. Tarinan päähenkilöllä on oma menneisyytensä, samoin kylällä. Lukija saa tietää, miten vuosia vaivanneet salaisuudet kylässä paljastuvat ja miten menneisyyttä ei voi muuttaa. Claude Galleen on kehittänyt syvistä tunteista järkyttävän kauniin ja jollain tapaa mystisen tarinan. Pidän Claude Galleen tavasta kirjoittaa. Lauseet ovat selkeitä ja lyhyitä, eivätkä sisällä turhia kielikuvia. Takakannen tekstissä sanotaan, että kirjailija kirjoittaa runollisesti. Se on totta, jos runollisuus tarkoittaa olennaista ja pelkistettyä. Parasta kirjassa on kuitenkin tarinan imuttavasti etenevä rytmi. Juuri oikeaan aikaan paljastuu jotain uutta. Osan lukija osaa arvata, osa tulee yllättäen lukijan eteen. Näin jännite säilyy koko kirjan läpi. Tarinalla on onnellinen loppu. Eikö kaikissa hyvissä tarinoissa ole onnellinen loppu tai ainakin toivoa siitä? Viimeiset kappaleet luin 2 kertaan. Olisin kai halunnut jäädä La Akin kylään. Kenelle suosittelisin kirjaa? Ainakin kirja sopii kaikille, jotka sairastuvat flunssaan.